Naapurimaamme Venäjä on joutunut uhan alle. Aggressiivisesti laajentunut ja Venäjän piirittänyt NATO ja USA yllyttävät tällä hetkellä Ukrainaa sotilaalliseen seikkailuun Venäjää vastaan. Samanaikaisesti läntinen media on aloittanut parjauskampanjan, jossa kyseenalaistetaan Venäjän toiminta, motiivit ja rauhanpolitiikka. Meidän on nyt vahvasti tuettava presidentti Putinia ja hänen rauhan aloitteitaan. Puhun tällä kertaa siis suomettumisesta. Kuten arvostettu historian professori Rentola sanoi televisiossa, se on sumea käsite. Määritellään. Ne, jotka eivät halua puhua 70-luvusta, suomettumisen kultakaudesta, ne sanovat mielellään, että joo, koko Suomen sodan jälkeinen aika neuvostoliiton romahtamiseen saakka on se, mitä suomettumisella tarkoitetaan. Ja on tietysti totta, että Neuvostoliitto koko siinä aikana vaikutti vahvasti Suomen ulkopolitiikkaan ja sisäpolitiikkaan. Ajatelkaa nyt itse, sotasyyllisyysoikeudenkäynti, koko YYA-sopimus tuli Neuvostoliiton painostuksesta ja niin edelleen. Tältä kannalta, jos tätä koko aikaa tarkoitetaan, niin totta kai voidaan sanoa, ja varsinkin lopputuloksen valossa, että se oli hieno selviytymis- ja menestymistarina. Meitä ei miehitetty, kommunistit ei ottanut valtaa, me lännetyttiin EFTAn, EEC:n kautta ja niin edelleen. Me rakensimme suomalaista hyvinvointiyhteiskuntaa. Minä en tarkoita suomettumisella tuota aikaa. Tuota aikaa tarkoittaa ne, jotka eivät halua puhua 70-luvusta. Minä tarkoitan suomettumisella ennen kaikkea sitä aikaa tuosta jostain 60-luvun puolesta välistä 80-luvun loppupuolelle, jolloin suomalaiset poliitikot, media, tiedemiehet, kulttuuriväki, koko yhteiskunta laajasti ottaen vapaaehtoisesti antoi yhä enemmän vaikutusvaltaa Neuvostoliitolle Suomen sisäisissä asioissa, vapaaehtoisesti, koska he keskenään kilvottelivat, kuka on Neuvostoliiton ylin ystävä. He käyttivät tätä niin sanottua neuvostokorttia keskinäiseen melskaamiseen, pärjäsivät sillä puolueen sisällä, puolueiden välillä. Ja tätä minä tarkoitan suomettumisella, tämmöistä vapaaehtoista liioittelua, sitä oman ystävyyden korostamista ja neuvostokortin käyttämistä. Kun tästä puhutaan, ei 50-luku ollut suomettunut. Päinvastoin, 50-luvun lopulla demareiden puoluesihteeri sanoi, että neuvostokommunismi perustuu diktatuuriin. No kuka demaripoliitikko sanoi samaa 70-luvulla? Kuka kepupoliitikko sanoi samaa 70-luvulla? Kuka kokoomuspoliitikko sanoi samaa 70-luvulla? No ehkä Junnila ja Mäkihakola, mutta heitä katsottiinkin puolueessa karsaasti. Sitä, että suomalainen yhteiskunta ei ollut suomettunut vielä 50-luvulla ja 60-luvun alkupuolella, osoittaa mielestäni se, että vuonna 1958 maahan perustettiin Fagerholmin hallitus, josta Neuvostoliiton lähimmät ystävät, kommunistit, TPSL ja Maalaisliiton K-linja jäivät ulkopuolelle. Sitä osoittaa myös se, että 61 muodostettiin laaja useamman puolueen vaaliliitto Kekkosen vaihtamiseksi. Nämä tapahtumat kyllä edistivät suomettumista, kun ne päättyivät huonosti, mutta yhteiskunta ei ollut silloin suomettunut, jolla tarkoitan tämmöistä vapaaehtoista kilvottelua neuvostoystävyydessä ja neuvostokortilla pelaamista. Käytinkin jo vuonna 1981 tästä ilmiöstä ilmaisua itse suomettuminen ja siitä sain kyllä sapiskaa. Jotta te nuoremmat ymmärtäisitte, minkälainen se suomettunut yhteiskunta oli silloin 70-luvulla, niin otan nykytilanteen. Jos me oltaisiin samalla tavalla syvällä suomettumisessa kuin silloin, niin tänä päivänä kukaan poliitikko ei arvostelisi Venäjän toimintaa Ukrainan suunnalla. Ei ainakaan kukaan valtavirran poliitikko. Päinvastoin ne poliitikot, jotka kilvottelevat tässä neuvostoystävyydessä, ne antaisivat vahvan tukensa Venäjän toiminnalle ja vahvan tuomionsa Naton ja USA:n aggressiivisuudelle. Samoin mediassa yksikään pääkirjoitus ei tuomitsisi Venäjän toimintaa.
ja osa mediasta tukisi vahvasti Venäjän toimintaa. Samoin jokaisessa päälehdessä olisi venäläinen tämmöinen kolumnisti, joka tietysti tukisi aina virallista Venäjän toimintaa ja propagandaa. No Yleisradiossa Moskovan kirjeenvaihtaja ylistäisi Putinin rauhantahtoisuutta ja rauhanpolitiikkaa, ja myös normaalissa ajankohtaisohjelmissa ne asiantuntijat, jotka siellä olisi, tutkijat, ne aika lailla kriittisiä olisi kaikki USA:n ja Naton toimintaa kohtaan ja ymmärtäisi hyvin pitkälle Venäjän toimintaa. Sitten erikseen olisi nämä Juhan Beckmanit, tuo myöhempien aikojen Jaakko Laakso tai kumppanit, jotka antaisivat vahvan tukensa Venäjän toiminnalle. Entä järjestöt, nuorisojärjestöt, lukiolaisten liitto, ylioppilaskunta, niiden liitto, kaikki vahvasti tuomitsemassa USA:n imperialismin, Naton aggressiivisuuden ja vahva tuki Venäjän rauhanpolitiikalle ja Putinin rauha-aloitteelle. Jos mahdollista vielä vahvemman tuen Venäjä ja Putin saisivat Suomen rauhanpuolustajat järjestölle, joka tuimin sanakääntein tuomitsisi USA:n ja Naton siitä, että ovat aiheuttaneet tämmöisen jännittyneen tilanteen Euroopassa. Sen lisäksi tietysti taiteilijat, ne olisivat tuolla laulamassa ja hoilaamassa tukea Venäjälle ja Putinille. Tämä olisi tilanne, jos oltaisiin samalla tavalla koko yhteiskuntana suomettuneita tänä päivänä, kun oltiin silloin pitkällä 70-luvulla. Ei muuta, käykää äänestämässä. Moi!